Tiedätkö, että täällä Oulussa toimii semmoinen ryhmä, joka nimi on Karhuelämä? Mikä se sellainen on? No, se on tämmöinen naisten yhteiskristillinen rukousryhmä. Ja me kokoonnutaan joka tiistai rukoilemaan tänne Toppilan majakalle. Ja nythän meillä on joulu tulossa ja ajateltiin, että me vähän jutellaan tässä, että mitä se joulu meille merkitsee ja vähän niitä ajatuksia, mitä se joulu herättää. Niin Ilkka, mikä sun mielestä on joulussa parasta? Joulussa parasta on se, että se on Jeesuksen synttärijuhla ja saa rauhoittua ja hiljentyä ja olla läheisten ihmisten kanssa. Varmaan vähän kimppua syödä. Kyllä. Kyllä. Vervi, onko sulla jotain sellaista joululahjan toivetta vai onko joku lahja lähtenyt pois? Kyllä mä koen sen, että se on varsin iso lahja, että meillä syntyi ensimmäinen lapsi 4 vuotta sitten juuri ennen joulua. Ja tämä Onni-poika oli sitten meidän kanssa viettämässä ensimmäistä joulua ja se oli kyllä oikein hieno lahja. Varmasti. Sitten Eeva, miksi kristitty viettää joulua? Mikä tämä juttu on? Mä ajattelisin silloin, että Jumala on antanut meille aiheen viettää joulua. Kun Luukas 2.11 sanoo, että teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Ja häntä me saamme kiittää ja ylistää tänäänkin ja tulevina jouluna ja kerran taivaassa. Ja jouluun liittyy sitten kyllä musiikkia, vähän tunnelmointia, kylävalossa. Mikä Arja on sun lempparibiisi? Mun ehdoton lempparijoululaulu on Tulkoon joulu. Miksi? Siksi, että vuonna 1996 siinä pyhämiesten päivän aikana mulle on Pyhä Henki ja uskovat ystävät sen niin kun antanut mun ymmärtää, että miksi joulua vietetään ja miksi joulu on niin tärkeä. Ja mä oon sinä jouluna saanut tulla uskoon. Wow. Eli se on ehdottomasti sen vuoksi mun lempparijoululaulu. Kuulostaa kyllä hyvältä. Mun lempparin on tuo Armon valkopyyhky. Mulla tietenkin liittyy siihen taas sellaisia henkilökohtaisia muistoja. Ja varmaan meillä jokaisella on joulu, joka ehkä liittyy jotain sellaista erityistä niin joulusanomaan liittyen. Itselle tuo Armon valkopyyhky, niin siinä jotenkin niin ihanasti sanotaan, että on pyhä jouluyö. Se jotenkin kiteytetään niin mulle niiden omien muistojen kautta sitä joulun sanomaa tosi muista. Mutta tämmöisillä ajatuksilla me halutaan toivottaa hyvää ja siunattua joulua jokaiseen kotiin ja jokaiseen perheeseen. Iloitaan nyt jouluaikana, että Jeesus on syntynyt. Se on kyllä iloitsemisen aika, eikö vaan? Kyllä. Hyvää joulua kaikille!